Hyvä lähö. Kiitos kun sulla on joku tulla. Lähtötenkästi taas. Joo. Ja näin tyvikukko kärkeen. Ei! Noniin. Ja oraa se eka kurvi. Se kiilasi. Yllätys. Tyvikukolla 4 osakilpailuvoittoa, kaikki toki tuolla vetaripuolella. Ja nyt aivan ylivoimaisessa johdossa, kun ensimmäinen kierros täyttyy. Soni Lehtinen kakkosena, sitten Kai Kukkonen kolmantena. Ohi, jee! Aivan oikein tauko tämän lähdön jälkeen. Ei voi käydä. Lähtee viimeinen kierros ja miltei puolen kierroksen etumatka Tyvikukolla. Mä nyt sanoisin. Saman verran. Mikä? Aina päästä pois. Seuraavassa mä tulin kaverit periaatteessa. Koitakin tulla. Paineita, kato, ei tarvii itestä olla sen Ja näin eläpää ruutulippu Tyvikukko-päivän semifinaali ja kaveriksi Toni Lehtinen. Kukkonen ei ole kakkonen, vaan on kolmonen. Katajainen erän 4. Ja muita sitten sieltä ei ruutulipulle saadakaan. Ja nyt siis Radan Yamaha